Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa meillä olisi tällainen PS5:n kuorten vaihto. Eli mie sattumalta satoin ostamaan custom kuoret pleikka vitoselle ja ne sellaiset kuoret on yhdestä meikäläisen lempparipelistä. Jos ette arvaa vielä, niin tuutte sitten arvaamaan sitten tai tietämään tämän videon loppupuolella. Että se on itse asiassa mun lempipeli, top 1. Mutta eli meillä on tässä tää pleikka vitonen ja sitten minä nyt otin tällaisen pienen tällaisen pehmustesysteemin tähän näin, että ei ainakaan tuu naarmuihin niihin uusiin kuoriin. Näillä vanhoilla nyt ei niin väliä. Okei, eli nämä on erittäin helppo ottaa pois. Eli tuossa on tuo pleikkari logo ja siitä sitten vähän sen nostaa ja vetää taaksepäin. Tämä on sitä uudempaa mallia, niin minä tiedän, onko siinä vanhemmassa mallissa ollut sitten jotenkin jäykempi tämä näin. Ja sitten toistetaan tämä sama asia niin tänne toiselle puolelle. Ja meillä on tämä ohuempi puoli täällä näin, niin nostetaan tosta noin ja noin helposti saatiin irti. Ja sitten tässä on meillä näitä nämä uudet kuoret, niin tää tulee tänne paksummalle puolelle, eli mie sen laitan ekana. Ja sitten tää tulee tonne ohuemmalle puolelle. Ja sen laitan toisena. Ja sit siinä oli vielä tällainen remmi. Tää on ilmeisesti johonkin nahkan palaa leikattu ja laitettu, että tää niinku matchaa tähän teemaan. Eli katsotaan meneekö tää, miten tää menee. Että ei pitäisi olla mitenkään niinku super hankala homma. Eli nyt meillä on tässä näitä, tuossa on se asema ja tässä on tää. Ja vie tuohon kohilleen. Ja klop klop, se meni sinne. Tarviiko sille edes mitään sitten tehdä muut? Ahaa, täällä pitää sitten vähän se. Ootas. Siellä ei ole, se ei ole vielä ihan kohdilla. No nyt. Nyt se taitaa olla. Ei. Noi. Nyt se kloksahti sinne. Kyllä. Aivan. Vähän pelottaa tälleen näin, kun nää ei mitkään halvatkaan nää ollut nää kuoret. Ja sitten mites päin meillä nyt tulikaan? Meillä olisi niinku se leikka logo. Mites päin meillä nyt oikein ajattelin, se tulee tälleen näin. Joo. Eli tää tulee sitten tälleen näin. Ja nyt varotaan tätä kohtaa. Minulta varoitettiin, että varo sitä. Että noin.
No niin. Sekin meni paikalleen sellainen kuin ne on paikallaan siellä. Okei. Sitten sitten meillä on tähän näin. Eikö anteeksi. Tänne etupuolelle. Niin, otetaan nyt tää liina. Eli se nyt tuli sen verran sitä, mitä me varmasti tarvittiin. Ja sitten meillä olisi tarkoitus laittaa tää näin niin tohon eteen. Eli ilmeisesti tää vaan tulee tänne tosta noin ja se menee sitten tonne. Näin, tossa nuo portit näkyy. Ja tää menee sitten jonnekin tänne suunnilleen tonne noin. Joo, pitää nostaa vähän, laittaa vähän kireemmälle täältä. Täältä näin. Noin. Noin, nyt siinä on tämä on sitten tämä etuosa siellä niin ja sitten on tuo noin ja sitten vielä laitetaan tää standi sinne. Eli käännetään tää ympäri varovasti. Varmasti. Noin. Ja sit täältä näin on tarkoitus sitten. Täältä löytyy tällainen ruuvi. Noin ja sit se on tälleen näin. Ja täällä pohjassa on kanssa tällainen vastaava. Se lähti ihan pois kynsillä ja sen saa jemmaa tänne. Tänne näin saa jemmaa. Ja sit eihän tässä ole mitään muuta kuin laitetaan vaan se kyllä se niinku menee tonne. Se menee tonne kohilleen. Kyllä. Ja tän nyt saa. Mut onks se nyt täältä takaa sitten yhtään? Onks tollas mitään niinku käytännön. Onks se vaan tarkoitus olla tolleen noin sitten niin. Me ollu tässä trusty linkkuveitsi, minkä mä sain ystävältä Karilta. Karille terveisiä. Mut tänne hirveen tiukkaa tarvii mennä. Todennäköisesti. Okei. Kai se nyt on siinä niin. Ja sitten vaan. Everybody's.
Hei, toivottavasti tykkäsitte ja oon ihan tyytyväinen tähän ostokseen. Mie laitan tonne linkkeihin tai tonne noit tietoihin sitten, että kuka tän on rakentanut. Tykkäilkää, tilalkaa ja palataan taas ensi videon parissa. Alright, no niin, morjesta, moi!